Hei taas! Multa usein kysytään kaikkia suitsien teko-ohjeita, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt vihdoinkin tehdä tällaisen tutoriaalin tai tee se itse -ohjeen siitä, että miten tehdään ihan yksinkertaiset suitset. Ja mä näytän tässä nyt, miten tehdään sellaiset englantilaiset suitset. Ja tosiaan tälle tilarille tilattiin sellaiset, niin ajattelin, että nyt teen samalla sitten tutoriaalin teille. Eli mitä suitsien tekemiseen tarvii, niin sä tarvitset materiaali, mistä sä teet. Eli mä käytän itse tekonahkaa ja mä oon leikannut valmiiksi nämä suikaleet, mitä mä käytän. Eli ne on ihan tällaisia pitkiä suoria pätkiä, maksimissaan sentin paksuisia. Ja mä leikkaan yleensä ihan niin pitkät kuin tuosta tekonahasta vaan saa. Ja sitten mulla on tällainen yksi hihna, jossa on siis niinku leukahihna ja poskihihnat. Nääkin pystyy ihan tehdä siis sellaisesta yhdestä suorasta suikaleesta vaan. Mutta mä teen ne sillä, että ne on tavallaan mulla yhdessä. Eli mä oon leikannut niinku nää päät erikseen. Ja sitten tässä tää on niinku niskan taakse tuleva osuus. Eli nämä hihnat on periaatteessa siinä kohtaa yhdessä. Mutta tosiaan voi tehdä ihan suorasta hihnastakin. Ja sitten seuraavana sä tarvit kuolaimet. Ja nämä kuolaimet mä tein itse. Nämä kyseiset nyt on kolmipalakuolaimet ja näissä on tällaiset vihreät tutit. Sitten sä tarvitset soljet. Ja se kuinka monta sä tarvitset riippuu ihan siitä, mitkä suitset sä teet. Nyt näihin englantilaisiin suitsiin tulee 2 solkea, eli turpahihnaan ja leukahihnaan. Ja mä yleensä käytän tilausvarusteisiin aina näitä tölkkiklipsyä, mikäli tilaaja ei sitten ihan halua aitoja solkia. Ja näihin suitsiin haluttiin nyt tällaiset tummansiniset tölkkiklipsut soljiksi. No sitten suitsiin tarvii vielä mahdolliset koristeet, jos sellaisia haluaa. Tähän tulee otsapantaan 3 riviä tällaista, tässä on 2 eri väriä tällaista timanttinauhaa. No sit sä tarvit, tietysti sakset ja sit millä sä kokoat ne suitset. Eli mä teen kuumaliimalla yleiset tekonahkasuitset. Nehän pystyy myös tekemään ihan niinku käsinommellen tai vaikka ompelukoneella. Mut kuumaliimalla saa just niin tekonahkasuitsista kestäviä ja nätin näköisiä, jos ei halua sitä ommelta näkyviin. No joo, siinä oli aika lailla nyt kaikki perusjutut, mitä tarvii suitsien tekemiseen. Toki tällä hetkellä tulee vielä irrotettavat klipsulliset ohjat, eli mulla on 2 klipsua sitten täällä. Eli tämän suitsiin ei tule sellaisia kiinteitä ohjia, vaan tuollaiset irrotettavat. Ja sitten päästäänkin siihen ohjeeseen, eli miten ne suitset tehdään. Ja nämä englantilaiset nyt on tosiaan tosi helppo tehdä. Eli ensin laitetaan kuolaimet hevosen suuhun. Noin. Ja sitten mulla on tää niskahihna täällä, eli tää missä on leukahihna ja nämä poskihihnat. Niin se tulee niinku tänne. Ja mä yleensä lähden siitä, että mä just kiinnitän niinku poskihihnat. Ja no samalla tulee nyt sitten tää leukahihna, kun se on tällainen yhdistetty hihna. Ja mä aloitan yleensä tältä puolelta. Tosiaan yksi hihna tulee siis niinku tähän poskihihnaksi, eli se tulee tästä toisesta kuolaimesta, menee täältä niskan takaa ja sitten tänne toisen puolen kuolaimeen kiinni. Niin mä aloitan yleensä siitä. Eli kiinnitetään tuohon noin. Eli noin, nyt siinä on toisen puolen poskihihna kiinni kuolaimessa. Sitten viedään se täältä korvien takaa ja laitetaan toiselle puolelle kiinni. Ja tää kannattaa laittaa niinku silleen sopivan kireelle, ei nyt niinku, että vedetään ihan niin kireeksi kuin vaan saa. Pitää tosiaan varmistaa, että nämä kuolaimet on kunnolla täällä syvällä suussa. Ja sitten tällainen, jotta se ei jää niinku tälleen löysäksi. Ja toisaalta, että se ei ole sitten niinku liian kireä. Katsotaan, että se menee tästä korvien alitte. Ja että se on tämmönen sopivan kireä. Ja sitten kiinnitetään myös se siihen. Ja noin. Nyt meillä on tosiaan tää pään ympäri menevä hihna kiinni, eli poskihihnat ja niskahihna. Ja seuraavaksi mä teen nyt tän leukahihnan loppuun, koska se on mulla nyt kiinni tässä samassa. Elikkä se solki tulee täältä hepon vasemmalta puolelta, eli tähän hihnaan, joka tulee niinku tästä pään alta. Joten mä pujotan soljen tähän. Ja sitten mä vähän katson sitä pituutta. Eli kuvitellaan, että tähän nyt tulee vielä otsapanta, eli nämä hihnat ei lähde niinku täältä, ne ei tule otsapannan takaa, vaan tähän tulee otsapanta, joka pitää ne näin. Niin pitää vähän mitata tällä tavalla molemmilta puolilta, että mihin sen soljen laittaa. Ja leukahihnahan saa olla vähän sellainen löysempi hihna, eli se saa pikkasen roikkuu niinku tällä hevosen leuan alla, jotta se ei tule niinku yhtä kireäksi mitä nämä muut hihnat. Mä kiinnitän soljen tohon kohtaan.
Ja sitten kun on solki kiinni, niin mä pujotan vähän tätä hihnan päätä tästä. Sitten mä leikkaan aina näiden hihnojen päihin, jotka siis menee tuosta soljesta läpi, niin mä leikkaan tästä päästä tällaisen kolmion. Eli tommosen. Ja sitten jos tää olisi aito solki, niin sitten tehtäisiin tähän hihnaan reikiä. Reijät voi tehdä ihan saksilla, mutta mulla on tosiaan sellainen reitiskone, jolla mä sitten aina reijät tähän niin kuin soljelle. Mutta tosiaan näihin suitsiin nyt ei tuu. Ja tällähän ei tosiaan ole mitään väliä, että kumman tekee ensin. Mä nyt tein tän poskihihnan jutun ensin, mutta ihan yhtä hyvin voi tehdä niin kuin tän turpahihnan myös ensin. Turpahihnan mä aloitan tekemällä silleen, että mä laitan tähän, joka tulee tähän turvan ympäri, niin tähän hihnan laitan soljen kiinni toiseen päähän. Sitten mä vähän mittaan, että mihin kohtaan tää tulee ja kuinka pitkä siitä pitäisi tehdä. Eli turpahihnanhan kuuluu mennä täältä poskihihnojen alitte. Niin mä pujotan sen nyt sieltä, että mä näen mihin kohtaan mä laitan sen. Ja tää mihin kohtaan turpahihna tulee, niin sehän ei tuu tänne näin lähelle silmiä. Ja toisaalta se ei tuu sitten ihan tänne niinku kuolainten alle niin pitkälle kuin saa. Vaan kun suupieli loppuu tässä, mistä niinku kuolain tulee ulos, niin siinä on noin yhden sormen mentävä rako tossa, mihin kohtaan tää tulee kuitenkin vähän tänne kuolaimen alle. Tokihan se nyt ihan riippuu, että mihin kohtaan sä niinku tykkäät laittaa sen. Mut mun hepoilla, jos se laittaisi niinku tähän kohtaan, niin se olisi liian lähellä silmää. Ja sitten täällä se olisi niinku ihan kiinni tuossa suussa. Niin mä laitan sen suunnilleen, no vähän yli puoleen väliin tätä kuolainrengasta. Ja sitten mä pujotan tämän toisen pään täältä soljesta läpi. Sitten mä koitan jotenkin teille näyttää. Eli tää solkihan kuuluu tulla tänne leuan alle. Eli ei esimerkiksi tähän kohtaan, että se ottaisi tänne kuolaimeen. Eikä sitten toisaalta, että se olisi tällä niin hevosen otas nyt oikealla puolella. Eli se solki tulee suunnilleen tuohon niin keskelle leukaa. Ja siitä mä sitten nyt mittaan, että kuinka pitkä mä teen siitä. Mä leikkaan nyt aluksi karkeasti tohon kohtaan sen. Sitähän saa toki lyhennettyä sitten. Eli noin. Se olisi siinä. Ja sitten mä otan nyt hetkeksi tämän toisen hihnan pois. Sitten mä otan yhden hihnan, joka tulee tähän turpahihnaan ja menee täältä korvien takaa. Sen voi joko kiinnittää niin, että laittaa kokonaan niin kuin tästä hihnan ympäri. Kiinnittäisi tälleen. Mutta mä en nyt kiinnitä sitä sillä tavalla. Mä teen pienet viillot tähän, mistä kohtaa mä laitan sitten niin tuon turpahihnan kiinni. Siitä tulee mun mielestä vähän nätimpi. Eli mä katson nyt, että mihin kohtaan tää tulisi. Se olisi niinku tossa. Sitten mä laitan nuppineulan siihen merkiksi. Ja sitten toiselta puolelta sama. Eli katon mistä kohtaa tää lähtisi tää hihna. Tuosta noin ja tuohon merkki. Sitten tosiaan mä leikkaan näihin kohtiin sellaiset pienet ikään kuin viillot. Eli jos nyt näette, niin leikkasin tosiaan tällaiset reijät tähän toiselle reunalle. Eli tossa on toinen. Eli ihan tällaiset perussuorat tällaiset reijät tuohon. Ja sitten pujotetaan tää niskan ympäri menevä hihna näistä reijistä. Eli tosiaan tästä näin läpi. Näin. Ja se on tuossa reijässä kiinni. Sitten mä tosiaan kiinnitän sen siihen. Ja tässä on tosiaan se ero, kun tekee näihin reikiin tän, niin jos laittaisi vaan tästä niin kun turpahihnan ympäri, niin sittenhän tää pääsee ihan vapaasti liikkuun ylös alas. Ja sit se turpahihnakin justiin, sitä saisi niinku tälleen sivusuunnassa siirrettyä. Mutta tälleen se tosiaan, kun nämä hihnat on oikeassa kohdassa, niin sit sä et saa sitä niinku liikutettua, koska se on kiinni tuossa hihnassa näin. Ja no tässä kohtaa nyt voi vielä tehdä varmistusmittauksen, että on oikealla kohtaa toi hihna. Se nyt on. Ja sitten mä vien tän täältä korvien takaa. Katsotaan taas, ettei se jää korvien päälle, vaan että se tulee tosta korvan ali.
Ja sitten pujotetaan tästä toisen puolen reiästä. Ja sitten katsotaan, että turpahihna on suorassa ja tässä sopivan tiukalle, ettei jää liian löysäksi. Ja kiinnitetään tuohon. Sitten meillä olisi tää turpahihnakin nyt periaatteessa valmis. Ja nyt mä mittaan tosiaan tän alahihnan täältä sopivan pituiseksi. Eli laitan sen tosta soljesta läpi. Ja mä vähän nyt lyhennän sitä. Ja teen tähänkin nyt sellaisen kolmiammallisen pään. Tosiaan tää turpahihna jää tänne niinku alimmaiseksi. Niin mä laitan tähän päälle nyt tän niskahihnan. Eli jossa on kiinni poskihihnat, kuolaimet ja sitten tuo leukahihna. Niin laitan sen tuohon päälle. No ja sitten mä laitan vähän tätä leukahihnaa kiinni. Sitten mulla on tällainen vähän paksumpi suikale, niin tästä tulee otsapanta. Eli jos sulla on erillinen tää leukahihna, niin yleensä mä laittaisin sen niinku alimmaiseksi. Ja sen jälkeen tulisi niinku tää turpahihna. Mut mulla kun nyt on yhdessä tää leukahihna ja poskihihna, niin mä jätän ihan alimmaiseksi nyt tän turpahihnan. Ja sen päälle mä laitan nyt ton leukahihnan ja sitten tän poskihihnan. Laitan ne tällä niin kuin yhteen. Ja sitten laitetaan otsapanta tähän niin kuin kiinnitetään se. Ja tälle tulee nyt ihan tällainen perus suora otsapanta. Katsotaan, että nämä hihnat jää niin kuin tänne korvan alapuolelle, että ne ei tule tähän korvan päälle. Ja ettei ne jää niin kuin liian löysälle tonne. Sitten täällä sama homma, eli alimmaisena on tää turpahihna, sitten tulee leukahihna ja poskihihna. Laitan ne tällä päällekkäin. Katsotaan, että tulee korvan alle. Ja sitten mitataan tää otsapanta tästä yli. Eikä tuohon kohtaan noin. Ja sitten vaan kiinnitetään se siihen. Ja otsapannastahan voi tehdä siis myös irrotettavan. Eli esimerkiksi neppareilla tai vaikka jollain tarranauhalla tai napilla, ihan millä haluakaan. Mutta näihin suitseen tulee ihan tää perusotsapanta. Eli tosiaan tällainen kiinteä otsapanta, tai no oikeastaan tää on pujotettava. Eli jos ottais nää hihnat irti, niin sähän saat tämän otsapannan pujotettua tänne. Eli tosiaan tätä otsapantaa saa tässä liikutettu niinku eteen ja taakse tälleen. Tässä nyt on oikeastaan ihan perussuitset valmiina. Mutta mä teen nyt näihin vielä ohjat. Ja näihin tulee tosiaan irrotettavat ohjat. Eli siis ihan normaalit kiinteät ohjathan saisi tehtyä sillä, että tällainen pitkä pätkä niin kiinnittää sen vaan näihin kuolainrenkaisiin. Tälleen näin. Ja normaalisti kiinnittäisi vain kuolaimista. Mutta näihin tulee tosiaan nämä klipsut, koska näistä tulee irrotettavat, niin mä kiinnitän nämä ohjat nyt klipsuihin. Ja sit kun on joko ensimmäinen puoli kiinni tai ensimmäinen klipsu kiinni, niin mä laitan sen tähän kuolainrenkaaseen. Näin. Sitten mä mittaan, että minkä pituiset ohjat mä teen. Elikkä niin, että ne ei oo niinku tällaiset näin lyhyet, että ne jää tähän kaulaan. Tääkin on vähän kiinni siitä, että minkä pituisista ohjista sä tykkäät. Jotta on liian pitkillä ohjilla ja kiva ratsastustuntuma, kun niitä joutuu keräämään sitä hirveän paljon käteen. Mä nyt teen tälle suunnilleen joku tämän pituiset ohjat. Ja kiinnitän tosiaan tähän toiseenkin päähän nyt ton klipsun. Noin. Ja sitten meillä on myös nämä ohjat valmiit. Näin. Joo, eli tässä meillä olisi nyt sitten suitset kokonaan valmiina. Ja tässä kohtaa nyt voi koristella niitä ihan miten haluaa. Eli voi laittaa otsapantaa, turvahihnaan koristeita ja sitten pehmustetta voi laittaa jos haluaa. Eli tälle tulee tosiaan nyt näistä timanttinauhoista niin 3 riviä otsapantaan. Eli tässä on 2 eri väriä. Tuon keskelle tulee eri väri. Niin mä laitan ne tonne otsapantaan. Ja koristeethan voi esimerkiksi ommella tai sitten liimata jollain pikaliimalla. Kuumaliimalla ne ei pysy tässä tekonahkapinnalla, mutta jollain pikaliimalla tai kontaktiliimalla. Mutta mä aina ompelen niinku strassit ja tällaiset timanttiketjut. Mutta mä en nyt sitä sen kummemmin kuvaa, kun se on tosiaan ihan ompelulangalla, vaan ompelen näistä kiinnittän. Mutta näytän sitten kuitenkin lopputulokseen teille. No joo, nyt näissä suitsissa on tosiaan nuo koristeetkin kiinni. Joten nyt on sitten suitsekin valmiina. Toivottavasti saitte edes jotain apua tästä videosta. Eli tää on se mun tapa, että miten mä teen tällaiset yksinkertaiset perusenglantilaiset suitset. Ja ehdotelkaa vaikka tämän videon kommentteihin, että mitä muita kepparitutoriaaleja haluaisitte. Multa löytyy kanavalta muun muassa näin teen keppiavasen, sitten on loimen, riimun, narun, riimun ja korvahupun ohjeet ainakin.
katsotaan vähän selailla, että mitä sieltä löytyy. Ja tosiaan niitä saa aina vapaasti ehdotella ja pyrin sitten toteuttamaan niitä välillä. Ei musta muuta. Kiitokset katsomisesta ja moikka!